make him come down Vaan to parttalla us. siellä. How are we going Ja to kaikki. do that? Fabulous. Dinosaur. Well, I'm a bit of an expert in these things. Tiedätkö karva? As simple as that. It worked. Yes. Thank you, Daddy. I didn't know dinosaurs could climb trees. Dinosaur. Dinosaur girl. Good job. Noniin, George nyt got Potato Mr. City. Dinosaur back. Nyt oli taas hyvä Everybody's having a läppä. great time. Oh yeah. Noniin, sitten. Must go Potato City. How? Nyt on tää final boss. Miten hitossa me päästään Potato City, please? Back home. Standing still is boring. Shut up. Let's go somewhere. Shut up, Peppa Pig. Miten me päästään sinne Potato Cityin? Mä oikeasti... Muista syödä tarpeeksi vihanneksi ja käy perunakylässä. Käy räpeltä sitä televisiota. If Daddy... This is my daddy. Why don't we say Seuraa hello to him? perunoita. Okei, mä oon ihan varma, että ei nyt pysty vastaa puhelimeen. Mulla on pipsapos tässä nyt kesken. Mr. Potato! Do you like Mr. Potato? Peppa does. Standing still is boring. Ei, Let's go somewhere. tuo. Ei. Ei. Missä se Potato City oli? Voi änkeröinen. Standing still is boring. Ää, Let's go somewhere. oliko se sitten tää? Missä vaiheessa se sanoo siitä? These drawings are great. We draw a lot in. Ei se ollut tämä. Why don't we go there? Olikohan se ralliauto sitten? Ei. Oliko se eka? Superpotato. Tää. Super Potato. Here's the power of vegetables. Have you been to Potato City? I really want to go. Voiko mennä sanoa nyt iskälle? Daddy-o, let's go to the Potato City. Hello, Peppa. I see you have a new Hey. friend. Voiko nyt mennä autoon? Niin pääsee Peruna Cityin. Why don't we go visit my granny and grandpa? Ei. Their house is just ahead. Let's keep walking this way. Standing still is boring. Let's go somewhere. He eivät muista sinne vaikka 2 tuntia pyörinyt ne jaloissa. Ihan törkeetä. Miten mä pääsen Peruna Cityin? Tällä ei pääse. Tällä pääsee jonnekin aivan surkeaan paikkaan. Still is boring. Jos iskä vie. The playgroup. Okei, bussilla me ei olla mentykö museoon. Pääsikö siitä vielä eteenpäin? You have arrived at the playgroup, a place to learn and play with Peppa and her friends. Me ei ole myöskään löydetty sitä kilpparia. Noni. Täysiä. Ja mä en kyllä muista, mihin on tuolla autolla pääsi. Lähdetäänkö me viimeksi tällä autolla? Let's keep looking.
Vai lähetimme juokseen? Otetaan tää. Tää on lähempänä Potato Cityä ehkä. Ei! Hello, Mr. Bull. What's going on here? Hello, family. Hello, children. We are in the middle of doing some repairs on this road. What happened to the old road? There were some bumps caused by the tree's roots nearby, which made it dangerous to drive through. Moikka Nissanistille. Worry, Mr. Rhinoceros and I will take care of it. I'm sure How to you're get to very Potato busy. City? Voiko joku We'd nopeasti better be on our googlettaa way. neuvoa? Hmm. How Is to there a way get to go to Potato yes. City? Drive right by Jos tää ei the toimi. Jos tää ei vie meitä nyt sinne. Oh, Mä tykkään I noista see. kivistä, jotka Thank pomppii you. tuossa itekseen. Mitä Goodbye, hittoa? Mr. Bull. Goodbye, Mr. Rhinoceros. Jei. Tätä kautta ei voi päätyä kotiin ja voi... Peppa's house. Back home. Nyt mennään takas autoon. Perunasitiin pääsee vasta viimeisenä, kun muut ahkeet on saatu. Go in the lounge and sit on the sofa, which should trigger Peppa talking about Potato City. Then stand up and sit back down a couple of times. This will trigger Dad to enter say he's lost his glasses. Mä oon tehnyt sen jo. You have arrived at the playgroup, a place to learn and play with Pepper and her friends. Hello, everyone. This is my new friend. Hello. Miten mä... Tällä on kilppari, joka on hukassa. Mutta mistähän mä saan se, että se on hukassa? Hei, jos mä piirrän kilpikonna, tulisikohan kilpikonnan piirustus? What a lovely drawing! Why don't you take it and hang it in Peppa's house? Lovely! It will look great on Peppa's wall. Wii. Eikö voi enempää piirtää? Liian vaikea peli. No äläpä muuta sano. Wow. Space Rocket. Wow. Lovely! It will look great on Peppa's wall. Montako näitä piirustuksia on? Butterfly. Oh. What a lovely drawing! Why don't you take it and hang it in Peppa's house? Okei. Okay. Vielä. Oo. Oi. What a lovely drawing! Why don't you take it and hang it in Peppa's house? Make her way down the hill to the right and interact with the tree to find the turtle. Mut siis eikö sen tarvii mennä hukkaan ensin? Nyt tuli vaan kukka. Ei. Okei. Okay. Lovely! It will look great on Peppa's wall. Nyt mä oon piirtänyt 1000 kuvaa Peppan wallille. Mennään. Let's go this way. Wow! Whee! Let's make a sandcastle. First, Wow, me ei olla käytykään täällä aikaisemmin. But sand in your bucket. Mutta me ollaan tehty kyllä sandcastles jo aikaisemmin. Tää on ihan trash-tehtävä, koska se pitää hajottaa heti sen jälkeen. Kuka hitto tekee sandcastle ja hajottaa se heti?
Miksi? Ta-da! And now you can knock it. Mistä se Wii on alun perin? Mitä? I love sandcastles. I hate this game, Peppa. Your game sucks. What's that? Why is the branch moving? Maybe the tree's saying hello to us. Hello, Mr. Tree. Please don't say hello, silly. Monka. The tortoise. Tiddles. Yeah. What's he doing up? Ihana mikä ilves sillä on. We need to Mitä? get him down. Dr. Hamster will be so worried that he's missing. Yes. But how do we do that? It's En too tiedä. high up. En tiedä mikä se ääni oli. Gazelle, she'll know what to do. Madame Gazelle will know what to do to get Tiddles the tortoise back down from the tree. Let's find her in the classroom. En kuunnellut ohjeita. Hitto. Pitikö mun mennä sinne classroomiin vaan suoraan? Saanko mä... Whee! Whee! This way. Whee! Hieno ääni. Open lue. Luo. Let's go. Opettaja. Ei. 3, 2, 1. Splendid. Now we go from big to small. 2, 1. Pipsakin siellä kattelee. Now it's all jumbled up. Why don't you try it again? 1, 2, 3. This goes from small to big. Very good. Madame Gazelle. Tiddles the tortoise. Tiddles the is tortoise. in the tree. Oh no, poor Tiddles. We need to Tiddles. do something. Tiddles. Hang on, Tiddles. We're going to get you down in no time. Tiddles. Oh, impossible. It's too high for me. Peppa, why don't you and your friend go and find me a ladder so I can climb up the tree and rescue Tiddles? Tiddles. There's a ladder Tiddles. right outside the playgroup. Help Peppa find the ladder so Madame Gazelle can use it to get Tiddles down. Let's go this way. Tiddles. Here it is. This is the Kille kilpikonna. Kille kilpikonnan auttaminen. Saavutus ansaittu. Ui, mitä? Wää. Mä haluan kilppari, jos se sanoo tolleen. Let's get you down, shall we? Mitä se sanoo? What is this? There you go, Tiddles. No more climbing today. Tiddles. hooray! I'll call Dr. Hamster and tell her Tiddles is safe. Thank you all. You did a wonderful job. Now, let's make sure Tiddles doesn't climb up again. Tiddles? Gone again? Oh, Tiddles. Turbo kilpikonna. Onko taas puskassa? Siellä se heiluu. Tiddles is safe and everyone is having a great time. Mie. Whee! No niin, miten mä pääsen sinne potatomestaan? Pitääkö mennä kotia? Shall we go inside? Peppa, I want to go to the potato city. Ah, Peppa. I Ei. see you and your friend are already here. Mitä Pedro tekee? Miksi se hinkkaa jotakin Mitä teet?
Moikka perseilyt sulle. You're really good. Miten mä pääsen... Ootko tehnyt tänään ton hatun? Joo. Miten mä pääsen Potato Cityin? Ei. Jos mennään kotia. Mihin täältä pääsee? Umpikuja. Do you know my teacher, Madame Gazelle? Kiitos Shadywave. Pääseekö tällä? Jos me päästään tällä ajamaan täysiä turbovauhtia. Ajetaan sinne museolle. Sitten otetaan bussi. Bussikin turpa. No, jep. No. Ui, nyt. Ei! Me kierrettiin koko maapallot ja päästiin takaisin playgroupiin. Mitä hemmettiä nyt? Mitä me ei olla tehty vielä? You have arrived at the playgroup, a place to learn and Pipsapossu. Metakritiikissä pelillä kovempi yleisarvosana kuin uusimmilla Battlefieldillä, Call of Dutylla ja Grand Theft Auto Trilogilla yhteensä. Vau. Tää on kyllä bangeripeli. Tää on aika vaikee. Nyt pitäisi päästä boss-levelille. To the museum. Elikkä sinne hemmetin Potato Citylle. Mutta Let's go this way. mä en tiedä miten me päästään sinne. Oh. Aina tämä täällä jyskyttää tätä maata. What's going on here? Hello, family. Hello, children. Ihan kuin TV-sarja katsoisi, harva peli pystyy samaan. Tämäpä. What happened to the old road? There were some bumps caused by the trees. Haluatko spoilerin? Onko mä kertaakaan... Ei kun en mä voinut päästä. No mä kuvittelisin, että se on joku... I'm sure you're very busy. We'd better be on our way. Mikä se voisi olla? Is Musta there a tuntuu, way että to mä oon go tehnyt kaiken jo. Yes, you can drive right by the road. Be careful. Oh, I see. Thank you. Goodbye, Mr. Bull. Goodbye, Mr. Ei uskalta ottaa suomi-puheella. Thank you Mä for tykkään. fixing the road. Mä tykkään englanniksi. Mä katon Pipsapossua englanniksi. Joten mä myös pelaan Pipsapossua englanniksi. Tiedättekö? This house. Vähän niin kuin jotkut katsoo Disney-elokuvia suomeksi, niin myös varmaan tykkää kaiken suomeksi, mutta mä katon englanniksi. Back home. Pitäisikö meillä mennä möllöttää tänne sisälle? Jos me otetaan tässä. Miksi näitä voi hiplata? Mä en ymmärrä. Vegetables! Mennäänkö sinne vegetables? Koska siinä luki, että I siinä... wonder. Yes. This is Tässä. my buddy. Se oli joku vegetable-homma. Say hello to him. Yes, we say hello. Hello, Pepper. I see you have a new friend. Onhan tää jopa kauhupelin tasoa, kun tajuaa Pipsalla on 4 silmää. Jep. You can visit more often. Hei, tuo oli uusi. Tuo oli You can uusi. visit more often. Tuo oli muuten uusi. Ei ole aikaisemmin sanonut tota. You can visit more often. Do you want to help? Excellent. I have just Ei a edes task for kysynyt. you. Why don't you sit here and mix this bowl for me? Well done.
You're a great mixer. We're going to make a lovely salad with these vegetables. Vegetables. No niin. Voinko mä vielä? Do you want to help? Ei. Excellent. Ei varmaan I have kannattanut. just the task for you. Why don't you sit here and mix this bowl for me? Mhm. Toss Daddy's salat. Mitä? Jos mä en miksaa sitä, mitä tapahtuu? Se on silleen, okay, you naughty girl. We gotta go to the potato city to learn some vegetables. Well done. You're a great mixer. We're going to make a lovely salad with these vegetables. Koskeva salaattiin, no jep. Räpelettä lisää tätä. Taas laiteli vinkki, että salaatti menee roskiin. Pitääkö mun odottaa, että Daddy tekee salaatin valmiiksi? Ei sillä ole infinite amount of kurkkus. Auto. You can visit more often. What are you doing, George? Dinosaur! Let's go this way. Antaako Pipsa mulle hints? Oh, would you mind turning it back on so I can read? 73 kurkkua. Jep. Herkku ja herkku. Thank you. Kurkkusalaat. I'm sure you can find something more fun to play with. Ei, mä oon vaan ärsyttävä kakara. Mä näpsyttelen näitä niin kautta, me lähdetään potato. Boring. I'm sure you can find something more fun to No, play with. mamma. Standing still is boring. I'm sure you can find something more fun to play with. Let's play with this. Onko se joku semmonen, että sitä ei voi heti löytää, Flippy? You can visit more often. Peppa, why don't you and your friend go and say hello to Mummy Pig in the living room? Pipsan kotona. Standing still is boring. Voiko Look mamalle? who's here, George? Eikö mamalle voi puhua? Granny Pig told me you helped her find all her missing chickens. Well done. Yes, I did. I have done many amazing things. I really enjoyed our picnic in the forest. We must do that again sometime. Noni. Tää näyttää hyvältä. Sitten sanoo, you wrote It was very nice of you to clean up the forest like you did. I really enjoyed our picnic in the forest. We must do that again sometime. No, onko tässä vaan 3? I really enjoyed our picnic in the forest. We must do that again sometime. Mr. Potato! Do you like Mr. Potato? Peppa does. Super Potato! Here's the power of vegetables! Have you been to Potato City? I really want to go. Herra peruna. I really want to go too. How do we go there, mommy? Voinko nyt mennä puhua iskälle? You can visit more often. Oh my god. Mennäänkö me tonne ylös? Onko se siellä sitten? Ei tuota en koske, kun se on se hemmeti. Ei. Se on täällä talossa. Eli täällä täytyy olla sitten jotakin. Ei! Ei! Miksi tota voi hipsuttaa? Maisahiirestä samanlainen. Oh, ois hyvä. Yes. Ei.
Peppa, you and your friend have been very busy, haven't you? We've heard you've been helping people around the town. Yes! Yes! My friend is very helpful. I see. Well, so are you, Peppa. And because you've been so good, we've decided to take you both to Potato City. Oh, yes! Potato City! I love a potato! City, here we come. Daddy Pig, didn't you get a bit dizzy last time you got on the potato rocket? Potato rocket. Well, Ah, I'm oh my sure it god. won't happen this Oh time. my god, I would Daddy be Pig, so you happy. never learn. Kattokaa Potato tuota City Daddy is a Pigin ilmettä. magical place full of I'm sure exciting it will things. happen Mr. this Potato time. himself will teach you the importance of vegetables. Go to the car when you're ready and we'll be on our way. Yes, täysiä. Aivan täysiä nyt ajetaan. Potato City! Potato City, the place to explore and have fun, and learn about the importance of vegetables. Importance of vegetables. We're finally here. It's bigger than I remembered. Hello and welcome to Potato. Potato City! Have you Moikka come to have Maatukalle. fun? Oi. Have you come to explore? Yes. You come to learn about the importance of eating fruit and And vegetables. at least 5 times a day. What? Yes. Fantastic! Then you are going to have a lot of fun. Remember to visit Tää on the paras. park. Ah. Plenty of things to do and plenty of things to see. Let's All go right then. learn. Run along, children. Have fun. Oh, potato rocket. Oh, yes. Noniin, täysiä. Mä menen etupenkille. Tänne. I think I'll skip this. Okay. Ready? Mitä, eikö George tuu? Missä George? Miksi tuo iskä on kyytissä? Mitä? Ai että! Ui. Nyt Daddy Big voisi tehdä semmosen blää yrjennyksen tuohon lattialle. I'll definitely skip the second round. Oho, se katos. No niin, uudestaan. Ready? Here we go! Meni lervaa. Jep. Vaihtaa housut. Sekin vielä. Yksi tyyppi katosi. Mitä? Hetkinen. Again! Mitä? Ready? Here we go! Kattokaa mitä tuolla jänikselle tuossa etupenkissä tapahtuu. Slaidaa sen Pedro the Ponyn alle. Täällä alkaa draamat. Draamat, kattokaa nyt. Eiku toisinpäin. Again! Älä Pipsa, eikö täällä ole mitään muuta laitteita? Sisäkkäin, jep. Onko toinen? Jes, mun lempparit. You're a tomato now! K18. Jep. Wow, a pumpkin! Omegalun. Mä teen aina jos jossakin on reikä, jonka takkaa voi kurkistaa, niin mä teen näin. Carrot! Myös ähtärissä tehtiin, mutta sitä kuvaa mä en ole vielä kerennyt You're a julkaisee. tomato now! All play in the book. Jep. Wow, a pumpkin! Moikka Ore monille. Tänne päin. Let's go this way.
Wobbly wobbly. Miksi George? Ihana ääni. Miksi George ei pääse tonne mihinkään laitteeseen? Paha mieli. Let's go, let's go. George, oi juma! Nyt on kova laite. Mä haluan tuohon kurkun päälle. Ei, mä sain jonkun retiisin. Pipsalan porkkana raketti. Mitä? Susi! Herranen aika! With us for quite some time now. Yes, quite some time indeed. And you've been to so many Ratsasti places munakoisolla. together. You've been to our house. And you've been to our house. No niin. Lots of fun, didn't we? We even went to the beach together. We found many things in the rock pools. And to the forest. You helped poor Tiddles the tortoise in the playground. Hooray! And we went all the way up Snowy Mountain. I Oh. took you there. And to the museum. Did you enjoy our trip to the moon? I always do. I've been seeing you running around the town for some time now. It's always nice to see new faces. Hoo. We got a good view of the whole town from Windy Castle, too. What a lovely view it was. And I'm happy to have met you now that you've come here to Potato City. Well, I've had a Potato lot of City. fun. Thanks to you. You're my friend forever. Friend forever. Oh. Meillä on vaan content-pelejä playthroughssa. Wow. Nice. Nyt oli bangeripeli. 5/5. Jep. Mä laitan arvosteluksi 4/5, koska Georgein ääninäyttelijä on eri kuin sarjassa. Ja George ei itkenytkö yhdesti. Plus Georgein ääninäyttelijä oli eri, joten se itku kuulostaa eriltä. Vau, hieno flossaus, Emma. Jonkun nimi oli Nacho. Vissi jotakin, ainakin 2 tuntia, koska mä olin vähän huono. Kaksi ja puoli tuntia. Ui jumala. Mä haluan tämän mun alerttibiisiksi. Voinko mä laittaa, eikö mä saa instanttina jotkut turbopännit? Ketähän täällä, onko täällä suomenkieliset selostukset tullut ja voit laittaa? Do it. En uskalla. Ursula Salo. Siinä ne oli. Siinä oli suomenkieliset. Apua. Missä sinne? Voi jööti. Tätä ei varmaan voi lopettaa kesken. Kai tää on menu. Please, sane otetaan menu. Älä enää. En laittanut. Ah. Back home. Ei, mitä uudestaan? Ei. Wow, onneksi pääsee pois. Main menu. Pääsenkö mä? En pääse näkemään, että... Ai vitsi, tää on bangeri tää biisi oikeesti.
Noniin.